oli minun vikani. Kyllä minäkin tein väärin, että tuota... Ei älä surhia. Annetaan menneet, ne ollaan menneitä. Mitä? Lähetys on alkanut. Tervetuloa joulua ja kaikille ohjelmaa pariin. Kuka saa lahjan tänään? Isälle tuota me keksitään tuota lahjoa tänään, että tuota. Tämä on ihan liian helppoa, vai mitä, PT? Kyllä, että tuota. Minä tiedän, lasketaan alas kolmesta ja sitten sanotaan samaan aikaan, mitä ostaisit omalle isällesi. Hyvä on, että tuota. Kolme. Kaksi. Yksi. Teräsmieskylpytakki. Mitä? Solmio. Teräsmieskylpytakki, että tuota, että juu. Mitä vikaa siinä on? Kuules, minun isäni on sellainen teräsmies, että annettakoon hänen näyttää se koko maailmalle. Minä kun luulin, että kaikki isät pitävät solmioista, että tuota, että... Eivä toki, Pete. Minun isäni ei edes omissa pukua, johon solmio sopisi. Kiitoksia seurastani, että tuota, että... Kun tarkemmin ajattelen, niin ei hän taida omistaa minkälaista pukua.